No niin, tässä oli tämänkertainen video. Jos tykkäsit, painele peukkua, se löytyy tuolta päin. Mikäli kirposi jonkunnäköisiä ajatuksia, keskustelua, kommentteja. Ja sitten jos teillä on vinkkejä tai toiveita, missä voisin lähteä käymään, otan vastaan, niitäkin voi laittaa sinne kommenttipalkkiin. Ja sitten jos olet uusi tällä kanavalla, laita ihmeessä kanavaa tilaukseen, se tilausnappi on tuolla suunnalla. Ja sitten taas kohti uusia seikkailuja. Se on moro!